Vaativissa ammatillisissa tehtävissä tarvittava asiantuntemus ei ole mikään tietty lopputila, jossa ammatin vaatimukset hallitaan korkeatasoisesti. Pikemminkin kysymys on jatkuvasta prosessista kohti aina korkeatasoisempaa ammatin hallintaa. Tähän liittyy myös taito havaita ja ottaa toiminnassa huomioon ei-tyypillisiä tilanteita ja ympäristön muutosten mukanaan tuomia uusia haasteita. Eräissä vaativissa ammateissa tätä asiantuntijuuden dynaamista kehittymistä on jo pitkään tuettu korkeatasoisella ja vaativalla erikoistumiskoulutuksella, josta tietysti lääkäreiden erikoistuminen on hyvä ja tunnetuin esimerkki. Näille menestyksellisille erikoistumisohjelmille on tyypillistä uusimman tutkimuksen synnyttämän evidenssin ja parhaan käytännön kokemuksen yhdistäminen. Nyt tällainen korkeatasoinen ammatillisen erikoistumisen mahdollisuus on avattu myös opettajien ammattiin. Tämä onkin erityisen tarpeen, koska koulut ja opettajat joutuvat vastaamaan aivan uudenlaisiin vaatimuksiin yhteiskunnan nopean muutoksen seurauksena. Suomessa opettajilla on erinomainen peruskoulutus ja erinomainen ammatillinen osaaminen, mutta uudet opettajien erikoistumisohjelmat tuovat opettajien ammattiin juuri sellaisen uuden mahdollisuuden, jota asiantuntijuuden dynaaminen edelleenkehittyminen edellyttää.